Hyypän maastossa. Täällä on paljon poron ruokaa eli poronjäkälää. Ja kummallista, että tattikausi jatkuu yhä. Ainakin yksi pikkuinen tatti löytyi heti retken alkajaisiksi. Mutta no, kangassienet löytynee varmasti kyllä täältä. Mutta tatti olisi niinku herkullisin. Siinä on kyllä nätti sieni, mutta se on myrkyllinen kärpässieni. Tässä on eri lajin jäkälää, kun ei ole siis palleroporon jäkälää, on jotakin muuta. Kaikenlaista jännääkin täältä löytyy, semmonen rankakasa. Ollaankohan me muuten oikealla tiellä? En kyllä muista, että pitäisikö meidän sittenkin mennä eri tietä. Kyllä me nyt voidaan tässä poimia vähän puolukoita. Tuu vaan tänne näin, sitten vasta saadaan kahvit. Ja tässä ei ole kunnon puolukoita, no on. No pieniä, joo, justiin. Tämmöstä se on sitten, mutta minusta nämä on ihan ok. Siinä on kyllä valtavan kokoinen kanto. Ja siellä se on noiden kaikenlaisten hyönteisten pesäkolo. Mutta samalla tämä kertoo Hailuodon historiasta, että tämän puun ikä on ihan todella pitkä. Tuo pitää nyt laskea kotona. Mutta näitä kutsutaan silloin näitä puita tarreiksi. Katsotaanpa sitten, mä lasken tuon iän vielä valokuvasta. En kyllä ole varma, että ollaanko me nyt oikealla reitillä. Mutta näyttäisi, että tuomo menee tuonne. No alkaa rupea nousemaan tuonne. Ollaan me sittenkin. No, kyllä tämä täytyy olla sitten oikea. Joo, sinne mennään korkealle. Nämä on niitä historiaan liittyviä kumpareita. Tämä Hyypällä on tapahtunut iso viha aikana. Ja tänne ihmiset on paenneet. Vihollista tai mitä ne on paenneet. Mennäänkö me tuon mäen päälle vai? Joo, siellä pitäisi olla se korkein kohta. Tämä on kyllä kaunista ja tämä on pehmeää kävellä. Jäkälä ei mene rikki jalkojen alla, kun on näin kosteaa. Sitten voi valita, että mistä menee tuonne alas. Täällä ei ole poroja, tietääkseni, mutta täällä on hirviä ja ne kävelee tietysti täällä. Ja oi vilja, miten ihana nyt on. Joo. Kostea syyspäivän keskipäivä. Aurinko ei paista, mutta linnut laulavat. Jatketaan. Nyt on kyllä kova nousu. Kuitenkin ollaan sivistyksen parissa, kun autojen ääni kuuluu tuolta takaa. On raskasta kuvata ja kiivetä. Voi että on hienoa. Sieltä jostakin pitäisi näkyä kyllä merelle. Vai huomasitko? Mitä? Näkyykö Ojakylän lahdelle? Mikäkö näkyykö? Ojakylän lahdelle, siitä yhtään. Sinne pitäisi näkyä. No ei vielä, mutta
Oi, oi, oi. Tämä on se harju. Nyt mä tajuan, tätä mennään eteenpäin. Joo, tämä se on, jota tuolla alhaalla, eihän tuo nyt ole kuule jättiläistatti. Tiedätkö, täällä on, tämä on tatti. Nyt, katsotaan onko siihen madot ehtineet, mutta tämä on kuule tatti. Ei, hetkinen, no. Voi olla, että on siihen varma, mutta tutkitaan. Varsi on kyllä. Ei tämä ehkä kelpaa ruuaksi kuitenkaan. Se voisi tietysti ihan tuosta halkasta saman tien. Katsotaan minkälaisia tuo ja nämä toukat on tehneet siihen ja toukat ja aika. Mutta senhän näkee, kun tästä pistää. Kuuliks tämän? No, on tämä nyt. Katsotaan tämä varsi ainakin. Täällä on ihan ok. Joo, ei minkäänlaista. Tämä on hyvä. Ei minkäänlaista jälkeä madoista. Etänä pikkusen tuosta nakertanut. Voiko tämä voisi panna purkkiin? Siis kaikki ne kokemuksineen filmi onnistutaan kuvaamaan, mutta se miltä täällä tuoksuu, niin se on vaikeampaa kuvattavaa. Mutta ehkä se tunne ja tunteet ja tuoksut ovat jossakin mielessä, ajatuksissa. Vai mitä? Siinä on tämmönen metsän parrakas henkilö, herra. On tämä vaan aika mahtava paikka. On tämä siis niin hieno. Toivottavasti ei kukaan kuule, kun mä kerron tästä. Ja sehän tarkoittaa, että mä niinku houkuttelen tänne ihmisiä. Jaha, no niin. Sorsia metsästetään, lintuja. No niin, törmätään puihinkin, kaskunmaa, männyn oksaan. Tuossa on erilaista jäkälää, mitä tuo lienee. Tuo jäkälätyyppi. Meidän pitäisi päästä tuonne vielä siihen kaikista korkeimpaan kohtaan. Mä luulen, että se on tuolla oikealla jossakin. Onneksi meillä on mukana kahvit ja leivät. Voileipä ja sitten hyviä ässiä 2 kappaletta kummallekin. Tuulemaan, sehän vaikuttaa tähän äänenlaatuun. Harmi. Siis tuosta menee noin läheltä tie, eli tämä on nyt jotenkin niinku vaan piiloutunut minulta aikaisemmin. En minä tiedä missä tää oikein on. Tuossa hassu puu on kyllä merkillinen. Mitä sanot? No se on se Luovon tie, maantie. On. No niin. Ja vielä löytyy siinä aika pulleita ja kypsiä puolikoita.
Noin. Joo, nyt ei auta kuin poimia tästä viimeisiä puolukoita, vaikka kotona pakasteessa on entisiäkin. Mutta nyt nämä on niinku tuoreita. No jäkälä on. Ja kato miten nätti tuo on tuo puolukka tuossa jäkälän päällä. Aivan hurjan nätti. Nämä on niitä luonnon ihmeitä, joita on jokaiselle tarjolla. Jokaiselle suomalaiselle on tarjolla näitä luonnon ihmeitä. Jos ei pääse metsään, niin voi katsoa tämmöistä Ritva ja Tuomon videota. Tämä nyt kyllä vähän keikkuu tässä, mutta samalla sinä pääset metsän tunnelmaan. Näin. Täällä on myös kaarnikkaa, eli variksen marjaa. Sitä on tässä näin. Sitä on pidetty pohjoisessa aina tärkeänä marjana. Ja voisi sanoa, että kyllähän tämä pohjoista on myös tämä hailuoto. Tämmönen on kaarnikka, se on aika miedonmakuinen marja. Mutta maistetaanpas. Emme olekaan täällä yksin täällä metsässä. Tuossa on komea sieni, mutta ei aavistustakaan mikä se on nimeltään. Tässä on nyt erikoisempaa jäkälälajia. Mitä tämä lienee? En minä tiedä kyllä. Se voi todella hyvin tässä kosteassa ilmassa. Siis mitä, että autotie? Mutta mikä tie tämä sitten on? Mistä ihmeestä tämä tulee, että tämä menee sinne? Voi veljet, sitä on kuule avuton, kun ei ymmärrä näitä teitä. Mikä ihmeen tie tämä nyt olisi sitten? Ja siellähän on sitten, pannaanpa tuo merkille. Tästä mennään nyt tuonne, katsotaan mihin me päädytään. Ei siinä, kun se on hiihtäjiä varten. Tämä on siis hiihtomaastoa ja hyppää. Mutta tämä tie, minne tämä menee, niin se on kyllä arvoitus. No tätä varmaan pääsee sitten poiskin, että turvallista mennä ylös. Tuossa on hiekkaa otettu johonkin tarpeeseen. No todellakin. Joo. Älä muuta sano, joo. Kurkata. No on komeita. Joo, eikö mahtavia? Lippalakki, joo. Siinä on yksi lippalakki. Nämä on kyllä nyt sitten voitatti. Katsotaan minkä näköinen se sieni on. Niin... Aha, no en kato. No on tämä nyt kyllä seikkailua, ettei niin oikein tietää missä ollaan. Siellä on
risteys ja Tuomo lähti katsomaan, että mitä niissä lukee. Mutta todennäköisesti tuo on se Hyypälle menevä tie, jota tässä on korjattukin. Mä luulen, että tämä se on. Kyllä. Nyt katsotaan tämä Hyypänmäki. Käänny oikealle jatkaen väylälle. Eli kyllä se on. Mä kirjoitin äsken tuonne, että Hyyppä. Ja sinne on semmoinen 800 metriä. Me ollaan tultu justiin tätä samaa tietä. 8100 metriä. Niin, mutta siitä pitää kiivetä kato vielä. Tuonne yli. Joo, ei meidän tarvitse tosiaan tietä pitkin kiertää, kun mehän tiedetään missä se on. Mennään suoraan tästä. On se hyvä, että on toinen ihminen mukana. Minä menisin aivan töttöröön täällä metässä. Metsä on vähän semmonen, että se niin kuin valloittaa ihmisen ajatukset. Se vie kokonaan mennessään. Se on sitä suomalaista metsäfilosofiaa, että sinne menet metsän syliin ja se pitää sinusta huolta. No, kohta kuitenkin ryypätään kahvit ja syö voileivät, niin... Jatka reitille. Aha, no niin, ei me jatketa sinne, älä neuvo. Joo, voi. Ei tää näytä yhtään niin kovalta nousulta filmatessa, mutta totuus on, että tää on kyllä jyrkkä, aivan niin kuin Syötteen jyrkimmät paikat. Syötehän on ihana paikka. Se on myöskin näitä harjumuodostelmia. Syöte ja Rokua. Oi, siis tämä se on. Miksi mä en oo tätä reittiä ymmärtänyt? No niin, tulipa kerralla sitten monta iskua, monta asiaa tutkittua. Joo. Täällä on. Kunto on suhteellisen hyvä, vaikka vähän hengästyttää. Kyllähän mä olisin täällä ollut jo äkkiä, mutta mulla on tämä filmaushomma, joka on niin kauhean tärkeä minulle, että mä voin välittää tätä ihanaa luontotunnelmaa semmoisille ihmisille, jotka haluaa katsoa Ritva ja Tuomon videoita. Meillä on nyt korkea aika tehdä niitä, kun tässä vanhetaan niitä niin vauhdilla. Jaha, ja nyt tullaan tänne. Oi. Täällä on kyllä muuten hirvi kävellä, kun tommosia jälkiä tuossa. Mitä löytyy? Löytyykö puolukoita? Löytyykö puolukoita? Ai, sulla on liian kuuma. No mutta hyvä, että on tarpeeksi vaatteita. Ja hirvikärpäsiä, mutta ei nyt oo. Ei oo hirvikärpäsiä. Vihdoin päästiin tänne Hyypäharjulle. Tämä oli aikamoinen suoritus. Ja tuolla pitäisi olla penkki, jonne mennään juomaan kahvit. Tuoltahan me käveltiin. Tultiin tuolta noin. Ai niin, ja sitten pitää muistaa, ettei lähdekään tuonne, vaan lähtee tätä polkua tästä tänne. Paljonko tuli askelia? Niin. Se on 2,5 kilometriä matkaa, mutta ei askelia siis niin hirveän paljon kuitenkaan. Ja sitten on kahvit oottamassa. Tuossa sun kahvit ja tuossa mun kahvit. Sitten lähdetään täältä. Katsotaan, missä se penkki on täällä. Me juotiin nyt kahvit jo tuolla toisessa paikassa. Mutta tässä kuule tuolla vasemmalla pitäisi olla semmoinen näköalapenkki, jonka on olikohan se nyt Maaseudun Sivistysliitto. Kuule, se on, mitä? Tässä on penkkiä ihan tarpeeksi. Ei, mutta kun sen pitäisi olla tässä. Se on kummattu ne ajaa tuonne Lappinkin ja Jäkälään. No älä muuta, no kyllä se penkki on tässä.
Eiku ihmeellistä, minne se olisi voinut mennä. Ei se voi. Onko se? Mutta mehän tultiin tästä ja sitä penkkiä ei ole nyt näkynyt missään. Mistä me mennään sitten pois? Me mennään tätä samaa reittiä. Niin. Joo. Ja tuossa on vähän tuommoista, siis tää on todella niinku kaunista tämä tämmönen riukumetsä, mutta mistä mä menen, että on turvallista mennä? Joo, ei saa olla kiire. Kaatuminen tällä iällä on kohtalokasta, ei se ole. Mutta hoksottimelle tekee hyvää kävellä metsässä kaikenlaisille aisteille. Tää on kyllä nyt hidasta. Eikö mun kävele tuu? No, mene sinä eilen. Minä tästä ei tule muuten mitään. Mä en pääse ollenkaan eteenpäin. Ihan hiljasta. Ihan. Jaha, no joku linnun lentiäinen siellä viheltelee. Täällä minä tuun, mutta tämä on hidasta havainnointia. Tästä sitten mennään tuonne oikealle. Ja kun muistetaan kääntyä siellä oikeassa paikassa niin vasemmalle, niin päästään Luovon tielle. Tuossa on tuo komea puu on, että siitä muistaa missä ollaan ja minne mennään nyt. Eihän me tätä tultu, tätä tietä. Miten se oli? Ei tultu. Kun me eksyttiin, mentiin väärään paikkaan. Mutta nyt on turvallinen matka, tämä loppumatka, kun tämä on tuttu reitti mulle. Ja kahvi maistui tosi hyvältä. Vai mitä? Voi leivän kerran. Paikalla onko? Joo. Aikansa kävelee. Niin. Virrasta. Kun aikansa kävelee. Just. Siellähän se on se tatin poikane, mutta se on tiellä. Nyt täytyy miettiä, että voiko tätä syödä, mutta kyllä on niin komea tatti, että minä se äsken jo nostin. Oi. Tutkitaanpas tämä. Kun se tattihan kaikki sienet kerää kuitenkin jonkunlaisia, itseensä jonkunlaisia saasteita, niin tämä on kyllä retken kohokohta. Mä arvasin, että täältä löytyy tatteja.